Silleen kun käynnistää, niin sehän näyttää tältä. Jotta me päästään koodaamaan, niin me luodaan uusi tiedosto. Tää tallennetaan. Jos mä sen nyt laittaisin, mä laitan sen tuonne koodikansioon. Siellä on pyytön koodi ja laitetaan se sinne. Testi.py. No niin, ja nyt me päästään tänne sitten kirjoittamaan koodia. Print, moi. Ja tää koodi voidaan ajaa täältä run module. Nyt se ajo. Eli myös painamalla F5 se ajaa sen koodi. Voidaan ajaa monta kertaa ja täällä se aina vaan tulee moi. Moi tänne tulkkiin sitten. Eli näin ajetaan Python ohjelma. Samalla tavalla me voidaan tänne kirjoittaa yksi rivistä juttua, eli moi, niin se toimii täällä. 1 plus 2, se on 3, 7 kertaa 6 jaettu 5, tekee 8,4. Voidaan käyttää tätä interaktiivista shellia tässä nyt laskimena, jos näin halutaan. 67 kertaa 9,2. Jaettuna 3:lla plus 55, 262,7. Englannin kielessä tosiaan desimaalipiste käytössä, eli pilkkua ei voida käyttää. Se, minkä takia täällä on näin paljon desimaaleja, niin sitä ei nyt kannata murehtia. Näin. Mutta joka tapauksessa näin toimii siis Pythonin shelli yksinkertaisimmillaan.